No niin, hyvää päivää tuossa. Mä heräsin tuossa, sanotaan, että 30, 35, melkein 40 minuuttia sitten, että yli puoli tuntia sitten mä heräsin. Kello oli vähän ennen, pikkusen vähän yli yksi, kun mä heräsin. Ja katoin kelloa, että hetkinen heijaa, kello on sen verran, että nyt vois herätä. Niin kello oli sen verran, että nyt vois herätä ja lähdetään tästä pikkusen ruotimaan tätä juttua, että mä laitan tänne vähän vettä nytte. Mä en tiedä, pistäks mä vähän liikaa sinne, mutta ton verran mä nyt laitan sinne vettä. Se on etikkavettä. Mä laitan sinne jo etikkaa ja vettä. Mä tein tästä pienen sekoituksen, jos se toimii. Niin lähdetään ruotimaan ja katsomaan, miten tää toimii. Kun sanottiin, että pistä tota vettä. Nyt mä laitan sinne muuta kuin vettä ja etikkaa ensiksi. Mulla ei ole näistä hajua hirveesti näitten vehkeitten päälle. Mä en tiedä näistä oikein mitään näitten vehkeitten päälle, mutta sanottiin, että voi laittaa. Noin. Sitten meidän pitää mennä tuonne levylle. Mennä tälle levylle, pikkuselle levylle, tohon. Sitten mä laitan tän levyn nyt ykköselle. Se on hiljalleen ykkösellä. Sitä pitää hiljalleen katsoa sitten, kun se hiljalleen tulee, niin sitten mä pistän tämän kannin kiinni. Näin. Mutta katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Ja samalla mä voisin alkaa tuota kohta tiskaamaan. Mä oon täytyy tiskatakin tässä. On niin uskomattomasti tiskiä tässä. Tiskiä on, ne tiskit täytyy saada pois poikkeen tästä alta. Ennen kuin tässä voidaan touhuttaa jotain muuta, mitään muuta, niin no nyt mä otan tiskiveet tähän nyt, että mä sitten tiskaan ihan just. Nyt mä alan tiskaamaan ihan justiin, niin katsotaan kohta, että mitä täällä tapahtuu. Ja mä vedän nyt levyä kutosella äkkiä, että se vähän kuumenisi nopeasti, mutta se pitää varmasti katsoa, että se ei liian nopeasti tule, että se pitää hitaasti tää juttu tehdä tässä. Ykkösellä mennään äkkiä. Katsotaan hetken päästä uudestaan, että tiedätkö tällaista odottaa ja katsoa. No niin, nyt katsotaan mitä täällä tapahtuu. Mitäs täällä tapahtuu? Siellä sitä tulee sitä. Te ei varmaan nyt näyttää valokat tässä, täällä on valoka jonkunlaisesti. Niin sieltä sitä tulee sitä vettä, tätä vettä. Vettä tuli sinne nyt jonkunlaisesti. Ja taas kansi kiinni, niin se on siinä ja siinä se porisee nyt hienosti, se porisee siinä. Tää valo tässä niin heikko, kun ulkonakin on niin valosaa, niin te ette nyt nähnyt tonne, miten se vesi tulee sitä, kun täällä ei ole kunnollista valoa nyt näyttää sitä. Mutta nyt se lähti poriseen toi vesi jonkunlaisesti sinne. Sinne tuli vettä jonkunlaisesti, en tiedä näkyykö videolla, kun on niin heikot valoisuudet. Mä täytyy ottaa tänne paremmin valossa. Kun on tää heikko valoisuus, tää valoisuusongelma sitten, kattokaas nytte. Kun on valoisuutta, perkule, niin nyt te näette, niin kyllä sinne vaan tuli sitä vettä, jos te nyt näette videolle siitä, niin kyllä sinne sitä tuli sitä vettä. Noin, nyt mä kartan veden pois ja pistän uudet etikat, ei uudet vedet sinne tulemaan ja tollasta. Kyllä sinne vettä tuli sopivasti, näin. Semmoinen tapaus, mä jatkan tästä, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin, koostetaan toinen käyttöön. Kun keritään näihin kuvia tunnelmiin. Ja sitten samalla mä alan tiskaamaan. No niin, nyt kattokaas. Perkele, kun tää valo pysyy tossa.
Kattokaas miten hienosti toi kahvi tonne, toi vesi tonne tulee. Noin se vesi kuuluu tonne tulla sitten. Sinne tulla toi vesi noin hienosti. Nyt tää keitettiin ihan oikein. Nyt mä osasin keittää tänne ton. Noin. Noin se vesi tuli sinne hienosti. Perkele! Vittu! Perkele! Täällä sotkee nyt mä otan. Kattokaa nyt kuinka se vesi tulee sieltä hienosti. Kattokaa nyt. Vittu se vesi tulee hienosti. Mä en tiedä, saatteko te mitään, näettekö te mitään sieltä, mutta... Tollain se vesi pitää tulla. Nyt se tulee hienosti, nyt se tulee hienosti. Kattokaa nyt. Vähän se tollain pärskiyttää, mutta... Tollain se pitäisi se vesi tulla. Nyt mä osaan käyttää tätäkin laitetta. No niin, eikös olla osatakki. Se vähän on vielä tosta, kun sitä etikkaa, niin se vähän pärskii tollain, mutta... Kattokaa nyt, nyt mä osaan käyttää tätä. Nyt mä onnistuin, nyt mä onnistuin. Noin mä onnistuin, keittään tällä vettä. Ja samalla onnistuin tolla keittään vettä kans. Tolla kans, niin. Näin mä onnistuin. Nyt mä onnistun, mun oli pakko ottaa kamera heti kuvaamaan, kun mä lähdin kattoo, kun mulla on hiljalleen. Sen takia mä en tajunnut, että missä vaiheessa se tulee. Mulla on kansi auki tossa, niin nähtiin, että miten se tulee. Sä nyt voi kannen pistää kiinni. Täältä on tullut hyvin tämä. Tän voi sulkea tosta. Ton kannen voi laittaa kiinni. Noin, ja ton voi ottaa leveltä pois. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on kaikki ihan jees. Ai, kun mä onnistuin. Nyt mä onnistuin. Täällä äsken toi pärskäytti sen verran vettä, että lähtee, kun mä oon ihan varma, että missä vaiheessa se alkaa tulee sieltä. Nyt mä onnistuin. Keittään tolla vettä. Vielä täytyy keittää muutamat vedet, niin sit se on putsattu etikalla puhtaaksi. Ja sit jos ton sisältä vielä hinkkais vähän puhtaammaksi vielä tätä osaa tosta, niin eiköhän sillä voida keittää sitten jossain vaiheessa ravitsevat kahvit. Näin. Mutta täällä varmaan siirrytään juomaan tällaisista vehkeistä varmaan kahvia ja eiköhän sillä mennä hyvin eteenpäin. Mä täällä tiskaan kovaa kyytiä ja tässä ja kello rientää, kello on ton verran, on kello luikahtelee tossa ja mä tässä painattelen siivouksia tätä hommaa menemään, ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Mä laittaa teille video tulemaan.